Aloittelevana veneilijänä kannattaa välttää vesillä liikkumista pimeällä tai huonossa näkyvyydessä. Pimeällä vilkkuva valomeri on kokeneillekin veneilijöille haastava ja jännittävä paikka, joten navigointitaidot pitää olla todella hyvällä tasolla ennen hämärässä liikkumista. Hyvänä yleistyksenä kannattaa muistaa yksi vinkki. Vilkkuvat valot ovat pääsääntöisesti navigointiin liittyviä valaistuksia, eli muun muassa merimerkkejä tai linjatauluja. Jos valot palavat jatkuvasti, ovat ne veneiden kulkuvaloja tai maissa olevia valoja, jotka eivät liity vesillä liikkumiseen. Käydään seuraavaksi läpi perusasioita veneiden kulkuvaloista, merimerkkien valomerkeistä sekä merellä kuuluvista äänimerkeistä. Veneiden kulkuvalot laitetaan päälle, kun vesillä hämärtyy tai on vaikka suvun vuoksi huono näkyvyys. Skipperin veneessä on 3 valoa. Keulassa vihreä ja punainen sekä perässä valkoinen valotolppa, mikä valaisee kaikkiin suuntiin. Keulan vihreä ja punainen valo syttyvät kojelaudan katkaisimesta. Keulan värivalojen lisäksi veneessä pitää olla valkoinen valotolppa paikoillaan. Tolppa löytyy takapatjan alla olevasta laatikosta ja se kiinnitetään takana olevaan istukkaan. Keulan värivalot kertovat muille veneilijöille veneesi suunnan. Alle 7-metrisissä hitaissa moottoriveneissä voidaan käyttää pelkkää ympärivalaisevaa valkoista valoa. Skipperin veneessä on valkoisen valon lisäksi kulkusuunnan kertovat sivuvalot. Vihreä ja punainen valo näyttävät veneen kulkusuunnan. Tässä esimerkissä näet toisen moottoriveneilijän tulevan sinua kohti. Kohti tulevasta veneestä näkyvät sekä vihreä että punainen valo. Kun vastaan tuleva vene kaartaa omaan kulkusuuntaansa nähden oikealle, lähtee vihreä valo pois näkyvistä. Eli kun näet vain punaisen ja valkoisen valon, näet käytännössä vastaan tulevan veneen vasemman kyljen ja vene kulkee sinusta vasemmalle. Vihreän ja valkoisen valon näkyessä näet veneen oikean kyljen ja vene kulkee sinusta oikealle. Kun samainen moottorivene ajaa poispäin, näet vain valkoisen valon. Veneiden kulkuvalojen suuntaukset ja värit ovat tarkkaan määritellyt ja niiden perusteella pystyy pimeässä päättelemään aluksen tyypin, kokoluokan ja kulkusuunnan. Käydään seuraavaksi läpi keskeiset termit kulkuvalojen osalta. Perävalo on valkoinen valo, joka näkyy taaksepäin 135 asteen kulmassa. Sivuvalot ovat punainen ja vihreä valo, mitkä näkyvät eteenpäin ja sivuille 22,5 astetta poikkiviivan perän puolelle. Mastovalo on valkoinen valo, joka näkyy eteenpäin ja sivuille 22,5 astetta poikkiviivan perän puolelle. Ympärinäkyvä valo on valkoinen 360 asteen valo. Vesiliikennelaki määrää kulkuvaloista veneen kokoluokan ja tyypin mukaan. Yli 12-metrisissä moottorialuksissa on auringon laskun ja nousun välillä näytettävä mastovaloa, perävaloa ja sivuvaloja. Alle 12-metrisissä moottorialuksissa voidaan edellisestä poiketen käyttää sivuvaloja ja ympärinäkyvää valkoista valoa. Tämä valaistus on käytössä muun muassa skipperin veneessä. Alle 7-metrisessä hitaassa moottorilla kulkevassa aluksessa voidaan käyttää pelkkää ympärinäkyvää valoa. Purjeilla liikkuvassa veneessä näytetään sivuvaloja ja perävaloja. Jos purjevene on alle 20-metrinen, voivat nämä valot olla yhdistettynä samassa lyhdyssä maston huipussa. Jos purjevene liikkuu moottorin avustuksella, näytetään siinä samoja valoja kuin moottoriveneessä. Moottorilla liikkuvalla purjeveneellä on täten perävalon ja sivuvalojen lisäksi päällä mastovalo. Pääväylien merimerkit ovat usein varustettu valaistuksilla. Valosignaalien perusteella merkit on helppo tunnistaa vesillä myös pimeässä. On tärkeää muistaa, että iso osa merkeistä ovat kuitenkin ilman valossignaaleja ja ne löytyvät pimeässä vain ulkoisen valolähteen avulla ja ovat tunnistettavissa merkkikohtaisten heijastimien avulla. Kardinaaliviitat tunnistaa valkoisesta valosignaalista. Signaalit on helppo muistaa kellotaulun avulla. Pohjoisviitta vilkkuu jatkuvasti, eli 12 vilkkua toistuu ilman taukoa. Itäviitta vilkkuu 3 vilkun sarjoissa. Eteläviitossa vilkkuu 6 nopean sarja, mitä seuraa 1 pitkä valosignaali.
Pitkän signaalin avulla sen erottaa helpommin länsiviitan vilkusta. Länsiviitta vilkkuu 9 lyhyen vilkun sarjoissa. Lateraaliviittojen valosignaali on lateraaliviitan värin mukainen. Punainen tai vihreä valosignaali vilkkuu 3 sekunnin välein tai 2 vilkun sarjassa 6 sekunnin välein. Punaiset ja vihreät lateraaliviitot on helppo tunnistaa, mutta voidaan myös sekoittaa sektoriloistoihin. Sektoriloistojen vilkku on sarja pitkiä ja lyhyitä vilkkuja, mitkä ovat määritelty loistokohtaisilla kaarilla merikortilla. Isompien väylien linjataulut ovat usein valaistuja. Kannattaa taas huomioida, että vain osa linjamerkeistä on varustettu valosignaalein. Täten isoa osaa linjatauluista ei pysty havaitsemaan pimeässä. Linjataulujen valon väri on yleensä valkoinen, mutta väri voi olla myös keltainen tai oranssi. Alempi linjataulu vilkkuu yleensä lyhytkestoista ja ylempi taulu pidempää vilkkua. Vilkkujen rytmi ja kesto vaihtelevat. Sektoriloisto on kiinteästi asennettu laite, joka vilkuttaa eri värisiä valoja eri sektoreille. Sektoriloistot ovat usein pienen majakan kaltaisia tai pylväsmallisia. Sektoriloiston avulla tiedät, oletko turvallisella väyläalueella tai mahdollisesti ajautunut väylän oikealle tai vasemmalle puolelle. Sektoriloiston vilkkojen rytmi vaihtelee. Vilkun rytmi kuvataan merikortissa sektoriloiston ympärillä olevien kaarien avulla. Kapea kaari kuvaa lyhyttä ja paksu pitkää vilkkua. Vilkkojen määrän voi päätellä kaarien lukumäärästä. Kun sektori vilkkuu valkoisena, olet turvallisella väyläalueella. Jos sektorivilkku on vihreä, olet sektoria kohti ajaessa liian oikealla. Jos sektorivilkku on punainen, olet sektoria kohti ajaessa liian vasemmalla. Majakat ovat lähinnä avomeri-navigointia varten. Majakat ovat kiinteitä ja yleensä isokokoisia rakenteita, ja niiden pääasiallinen tarkoitus on kertoa laivaliikenteelle lähestyvästä rannikosta, opastaa saaristoon vievien väylien alkuun tai varoittaa matalikoista. Majakat vilkkuvat joko ympäri näkyvää valkoista valoa tai laajaa valkoista sektorivaloa. Sektoreita voi olla maksimissaan 2. Muista tähystää vesille, kun seuraavalla kerralla liikut rannikon läheisyydessä pimeällä. Merimerkkien tunnistamista on hyvä harjoitella jo rannasta käsin. Vesillä kaupunkien läheisyydessä liikkuessa homma hankaloituu, kun kaupungin valot tulevat taustalle. Turvallisia veneilyretkiä toivottaa skipperin koko tiimi.